Tämäkö on tämä aloituspaikka? Mikäs tämän kartan nimi on? Tämä on Open the Door. Alrightiten. Eli tänään vähän tespaillaan, että miltäs tämä meininki oikein meinä. Meininki oikein mei... Vaikuttaa. Vaikuttaa. Pesukarhun kanssa. Sulla on muuten imeskini. Teen Ihan itse. outo. On kyllä hassu. Joku semmonen sydän. Mä sain vähän sapuskaa ja päästiin uuteen paikkaan. Ja jos mun ääni kuulostaa tänään oudolta, niin se johtuu siitä, että mun mikkinä on Siberia V3, eikä toi puujeti kuten yleensä. Sitten kai me lähdetään vaan seikkailemaan, vai? Joo. Ilman pitemmittä puheitta. Pesukarhun kanssa. Pesukarhu hostailee tänään serveriä. Niin. Sain kivikirveä. Onneksi olkoon. Iske paskaksi. Ja nappula kai siitä Pitääkö pitää tää, tehdä. Pitää tehdä nappula. No niin, niin, niin kai. Mä ainakin veikkaan sen. Joo. Mihin se? Aika helppo. Se otti kaiken pois. Miltä ainakin. Joo, siis mulla on edelleen nää sapuskat, mutta ei mitään muuta. Tää on parkouri kaiket. Vai ei voi ollakaan, kun ei pääse sinne. Tuolla on... Tuonne edes yltäs jotenkin. Miten me päästään ton lampun päälle? Kato, nyt se otti multakin pois mun leivät. Antaako tää mitään? Ei. Saako näitä rikkoa näitä juttuja, lamppuja? Niin Adventure Modella pystyy, mutta... Niin pystyy, joo, kyllä. Siinä ei lukenut mitään, että blokkien rikkominen olisi kielletty. Niin, ja me ei Saakohan pystytä rikkoa katoa mitään. Saahan ne takas. Mm. Joo, elikkä se... Tää oli hyvä tää vanha niin, versio, niin. Kun ne... Ota sieltä toinen kirkko? Vielä. Siitä vielä toinen, niin hyvin menee. Jäsenkö? Jees, box, jees, box. Mahtava juttu. Tuonne pitää tällä varmaan pitää olla... vetää tälleen vaan. Jei. Karusellinen luokses pompin. Hetkonen, pitäisköhän sen laittaa? Niin toi tonne vai? Niin muuten. Hopperin. No. Nyt se tuhosit meidän, ei tuhoskaan. Se ei käy sinne. Mikäköhän sinne kävis? Täältä ei pysty rikkoon mitään, kato. Eikö näet pystyy kato rikkoa? Niin. Että onkohan se tämmönen power rail, minkä sä haluaa sinne? Niin. Ai sä sait sen. Niin se. No niin sehän se oli. Joo, semmosenhan se halus. Hyvä, hyvä. Nyt mulla on tää kartti vielä messissä. Täällä on... Täältä varmaan pitää reppiä joku nappi näistä. Oi, hyvänen aika sentään. Se on kuitenkin se lähin. Ei niin. Sentään ollut. Oli ihan varma, että se on siinä ihan vieressä. Mm. Kukaan ei koskaan eti siitä vierestä ekana. Niin. Paitsi minä. Täällä! Olihan se vieressä tässä ihan. Leveri. Mekin löysin yhden leverin. Täällä oli mikään useampi. Se on varmaan sitä varten, no säästettä. Tänne tarvii useamman, niinkö se onkin. Joo. Niin, me tarvitaan vielä yksi. Oi ei. Oi hyvänen niin aika sentään. Ja muuten kaikille tiedoksi vaan, että jos ette ole käynyt vielä tsekkailemassa, niin Karvanopille kannattaa käydä tsekkailemaan. Siellä Minecraftia tarjolla. Minecraftia. Ja hassuusettiin. Kävitsä jo kaikki nämä seinät läpi? En oo käynyt kaikki. Minäkin vedän ihan randomisti tästä näin. Se ei ehkä ihan paras ratkaisu. Tuolla yhdessä yläkulmassa oli, niin eihän ne ole laittanut sinne ihan viereen. Ei. Ei varmaan niin. Toisessa yläkulmassa mitään. Ei oo. Joka seinältä muuten löytyisikö? En tiedä, niitä oli kolme. Yksi oli niinku tuolla nurkassa ja yksi oli varmaan siellä toisella seinällä, niin... Onkohan kato? Katoamme kyllä taisin jo käydä kokonaan läpi. Onko sielläkin vai? Se oli tossa... Kato, se oli tossa, missä tää oviakko on, niin suoraan tossa oven alla. Oliko nääkin? Nääkin oli, kato jo, eihän mä tajunnut heti. Niin. Noniin. Noniin, sit on parkkauri. Tää näyttää pahalta. Antaako tää... Antaako se edes mitään? Teikö tästä vaan hypätä läpi? Onneksi olkoon vaan. Sitä pitäisi hypätä läpi. Miten sä mukaan hyppäät noin nopeasti tosta? En mie tiiä kyllä. Jos mie tulee sinne, mie älynyt laittaa spam pointti. Jes, mä pääsin läpi sieltä. Hyvä. Tuu vaan rohkeasti siitä läpitteni.
Tule, tule! Oi, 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 puoli sydäntä. Mulla meni vaan joku vähän, muutama. Tää on kato tämmönen olohuone. Saat saa lisää leipää, jos sulla on nälkä, mutta eihän sulla ole nälkä. Täällä on yksi kivipallikka. Oletan, että sillä pitää tehdä nappi. Niin kai. Olohuone täällä. Mukava joo, paikka. Joo, se teepettä. Vanha. Ui, apua. Kauheita. Thank you so much for smile. Mia. Mitä? Miten me jouduttiin? Mä näen vaan kuun. Toivottavasti se ei teepettänyt hirveän kauas. Kuun vaan näen. Mikä se korkealle teepetti? Yli 2000 blokki. En mä näe sut. Mä en pysty putoamaan täältä. Tuossa oli pilvi. Eikö putosinhan mä katon? Aa, vesi. Jes, jes, jes. Missäkään kaukomailla ollaan? Sekataan vähän, että mikä mesta. Mikä mesta, mikä Eden mesta. Alla ei näy mitään. Näkyykö? Olikohan tää, kuule tässä tää kartta. Tää oli tosi nopea kartta kyllä. Oli kyllä tosi nopea. Joo, mutta pointsit kuule sulle siitä, että sä osaat käynnistää serverin. Niin, ei oo niinkään, ei kun ei oo siis lagineenkaan ollenkaan, niin se on kyllä hyvä se. Juu, muistakseni tällä oli nyt enemmän muistia kuin yleensä mitä on. Joo. Ois voinut kyllä ottaa screenshotia siellä jossain, mutta nyt me ollaan ihan jossain mestolla. Niin. On kyllä kaunista maailmaa tämäkin. Hienoa, on. Ihanaa paikkaa. Mä ajattelin, että pitäisi superhostaileita pelaa. Ootko koskaan pelannut superhostaileita? En ottanut pelata. Osaatko tappaa monsuja paljon ja nopeasti? No, osaamme niitä tappaa, mutta se vähän riippuu, että mitä on käytettävissä, että miten nopeasti se sitten sujuu. Niin, no se on yleensä se pointti just. Kato, kun... Ja sitten kato, superhostailista tulee vielä enemmän superia, kun minä yleensä kuolen kupsaadon niin monesti, että kaikki hyvät kaumat menee aina sinne. Niin. Niin, niin sitten tota noin, siinä... Siinä menee kaikki, mutta mä luulen, että tämä sessio on tässä ja jatketaan sitten myöhemmässä elämäntilanteessa paremmilla systeemeillä.